No niin, morjentes. Tervetuloa Tyrnävä Souhun ja Tyrnävän Datsan kellariin. Olen ammattitaikuri, ohjaaja, käsikirjoittaja, keksijä, Tatu Tyni. Ja toimin nykyään myös kaupungin valtuutettuna Raaseporissa. Ja nyt meillä onkin ikävämmän puolinen aihe. Ajat ovat ikävät. Eli sotahullut. Tämmöisen kuvan törmäsin tuolla Twitterissä näiden fellahemmojen toimesta. From the river to sea, Finland will be free. Tämä on ilmeisesti näitä Israelista kopioitu, mitä palestinalaiset sanoo, from river to sea. Näin olen ymmärtänyt. Ja kuten tästä kuvasta näemme, niin tämä lähti sitten sieltä, että mentäisiin otettaisiin tuo Murmansk ja tuo Kuolaja. Eli ne on tärkeät, missä niillä on ne laivat ja ydinaseet, ja sitten me vallattaisiin Murmanskin rata tuosta noin, ja sitten otettaisiin Pietari, missä on enemmän ihmisiä kuin Suomessa. Ja se on maailman suurimmalle ydinasevaltiolle, että ok, ilman muuta, tulkaa hakemaan, kyllä vedet teille annetaan. Niin, tämä vaan tekee niin surulliseksi katsoa näitä hulluja, kun ne luulee, että NATO on niille nyt jotain luvannut, ja ne pystyy tekemään jotain tämmöistä. Ja kun mä tiedän esimerkiksi tämä Pamaus, joka oli siellä Viipurissa seura, joka edelleen toimii, tai säätiö, joka se taitaa olla vakavarainen, niin tiedän sieltä näitä jälkeläisiä, jotka on sitten esimerkiksi hankkinut jotain mökkiä ja asuntoa tuota Laatoka ja muualta tuota lähistöltä. Ja samoin me ollaan tehty urheilun kanssa tosi paljon vuorovaikutusta taiteen, tieteen, kulttuurin kanssa Pietariin ja Moskovaan ja muualle. Ja nyt, kun nämä sotahullut on saanut, tai heidät on käskytetty, siis vetää tuo itäraja kiinni, nyt nämä kaikki on tuolla. Jos me lähdetään tekemään tämmöisiä fellahommia, niin sehän tietää sitten, että 100 vuoteen en ole taaskaan oikein asiaa. Niin onhan tämä aivan järjetöntä tämä toiminta. Ja katsotaan tästä tämmöinen. Eli näistä esimerkki näistä sotahulluista. Moskovassa iso isku, jossa jo 40 kuollut Venäjän sisällä kiehuu. Eli tämä on just silloin, kun se terrori isku tapahtuu. Ja sitten tässä on tämä, alkaako kansa nousemaan Venäjällä, tai ainakin osa siitä. Isku kulttuuriin on isku maan sydämeen. Hyvää! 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 Ja sitten muskelia tohon noin. Hyvää! Onhan tämä hiukan hämmentävä. Ja sitten tässä tulee ne kommentoissa, jopa nämä perusääliöt, mitä tuolla niinku kommentoi, niin nekin niinku ihmettä, että miten sä voit niinku iloita siitä, kun siviiliä tapetaan. Niin. Näette, siellä on kommentteja ollut. Ja sitten sille, että tämä kaveri on nämä kaikki kommentit täällä kuunnellut ja muuta, niin kuinka monessa konsertissa on mukana lapsia? Kuolleiden määrä on nyt noussut 82 ihmisen, kertoo venäläinen Telegram-kanava 112. Kanavan mukaan heistä kolme on lapsia. Asian vahvistaa myös venäläinen uutistoimisto RIA. Paska puhetta, sanoo Marko Suutarit. Paska puhetta, fellahamot sanoo näin. Lisää iskuja, kiitos. On tämä varsin hämmentävää. Ja sitten nämä saa kirjoittaa tuolla näissä valtamiehissä ihan mitä heitä lystää. Heitä ei sensuroida ollenkaan. Ei sensuroida ollenkaan. Kuten näette tässäkin tämä paskapuhetta, niin siinäkin on ihan hienosti kielioppihallinnassa. Ja otetaan sitten tämmöinen juttu. Eli Juhani Suomi on toisin ajattelija NATO-Suomessa. Hänen mielestään sormme nyt samoihin virheisiin kuin itsenäisyyden alussa.
Olen itse 74 syntynyt, mutta muistan 80-luvulta Juhani Suomen tämmöisen kekkosasiantuntijan ja 90-luvulta ja 2000-luvulta. Hän oli niin kuin nostettu itsenäisen Suomen kaapin päälle, todella arvostettu henkilö. Ja hän on tehnyt, niin, hänen mielestään sorrumme nyt samoihin virheisiin kuin itsenäisyyden alussa. Juhani Suomen teos on klassinen esitys rähmällään olon historiasta, vaikka vastavirtaan kulkeekin. Kuin lastulainella itsenäisen Suomen turvallisuuspolitiikan alkutaivaalla. Pitkän päivätyön ulkoministeriössä ja historian tutkimuksessa tehnyt professori Juhani Suomi on onnistunut kirjoittamaan hämmentävän teoksen Suomen itsenäisyyden alkutaipaleesta. Hämmennys ei johdu siitä, että teos sisältäisi radikaalisti uusia paljastuksia tai muuttaisi historian kuvaa Suomen 1910-luvun lopun ja 1980-luvun alun tapahtumista. Ennemminkin se liittyy siihen klassiseen kysymykseen, voidaanko historiasta oppia jotain. Onko Suomen itsenäisyyden alkuvuosissa toisin sanoen jotain yhtymäkohtia nykypäivän tilanteeseen? Nykyisessä NATO-Suomessa Juhani Suomi on selvästi toisin ajattelijaa. Teoksen esipuheen perusteella Juhani Suomi näyttää ajattelevan niin, että nykyinen NATO-Suomi toistaa samoja virheitä, joihin jo itsenäisyyden alkuajan ulkopoliittiset toimijat lankesivat. Kyse on Venäjän pelosta ja etenkin naivista uskosta siihen, että läntiset suurvallat ovat tosi paikan tullen meistä pienestä Itämeren pohjoiskolkan valtiosta kiinnostuneita. Noin. Eli tämmöinen kaveri, professori Juhani Suomi. No, huomasin, että hän oli alkanut kirjoittaa tuonne nettilehteen, eli Naapuri Suomen Sanomiin. Hän oli tehnyt sinne kaksi juttua, josta toinen käsitteli tämä Ilja Repinin, onko hän venäläinen vai ukrainalainen. Sitten toinen juttu käsitteli sitä 80-luvun puolen välin aikoihin, oliko se Inarijärven tai sinne Lappiin, niin tuli Neuvostoliiton puolelta joku Ohjuksen puolikasta jotain vastaavaa. Niin siitä oli kirjoittanut jutun. Ja mä sitten kirjoitin tuonne itse oman blogini. Että Juhani Suomi on alkanut kirjoittaa naapuriseudun sanomiin. Ja sitten mainitsin nämä kaksi juttua siinä. Ja katsotaanpa sitten, mitäs tuli seuraamuksia. Jaha, sananvapaus iski jälleen. Ilmoitin blogissa, että Juhani Suomi on alkanut kirjoittaa naapuriseudun sanomiin ja sain Uusi Suomesta pannin ja kirjoitus hävisi sieltä. Niin ajatteletteko? Kekkosen suuri asiantuntija, professori Juhani Suomi. Hänen siteeraaminen tätä näin Uuden Suomen puheenvuoron blogeissa, se aiheuttaa panni. Mutta nämä Marko Suutaret ja niiden Fella-hahmojen, ne saa tykittää siellä ihan mennä mitä haluaa. Tämä on se meidän sananvapaus nykypäivän Suomessa. Hämmentävää on se meno. Ja kaikista hämmentävistä tässä on vielä se, että Suomeen valittiin uusi komentaja juuri nyt tämän Janne Jaakkola. Ja Suomen ei kohdistu erityistä uhkaa puolustusvoiman uusi komentaja arvioi. Tämä on tämä sama, mitä me ollaan kuultu 22, 23, nyt 24 kuullaan. Tämä on se. Silti nämä sotahullut tuolla jaksaa mesomista. Ja siinä on uusi puolustusvoimien komentaja Janne Jaakkola. Mutta vaikka tuolla niin kuin järkeä polttaisi, niin sehän ei sota hulluille vaan käy. Eli Jussi Hullu Uho osti terveiset ukrainalaisen ammuksen kylkeen ja kirjoitti, että mikä edistää venäläisten sotilaiden tappamista on oikein.
Tämä oli silloin, kun hän ei ollut vielä eduskunnan puhemies, mutta hän oli ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja. For the Freedom of Finland. Ammusterve, pohdiskeluun ammusterveisestä. Jos venäläisten sotilaiden tappaminen on tässä tilanteessa oikein ja välttämätöntä, myös kaikki, mikä edistää heidän tappamistaan, on oikein ja välttämätöntä, Halla-aho kirjoitti. Noin. Siinähän on ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajalle oikein hyvä puhetta. Yhdysvallat vähän käskee, niin sitten kun koira hyppii. Tässä on sitten edesmennen Martti Karin. Hyvää joulua, toivottaa Karin perhe. Tässä on sitten kulttuurielämän kärjestä kirjailija Sofi Oksanen. Tänä vuonna ilotulitusrahani menivät tämmöiseen rakettiin. Ilotulitusrahani menivät tämmöiseen rakettiin. Tämmöisen todellisuudessa nämä taiteilijat elää. Ilotulitusrahat, jaksuhali tuli sieltä. No. Ja tämä on varsin kummallista. Just se, mitä puolustusvoimien komentaja sanoi, meitä ei uhkaa. Silti tämmöistä tämä toiminta on näillä. Ja meille valittiin juuri uusi presidentti. Ja tässä on sitten uuden presidentin sanomisia. Mä luulen, että Yhdysvalloille Suomi tällä hetkellä on geopoliittisesti yksi kaikista tärkeimmistä maista. Me ollaan eräänlainen eturintamavaltio Yhdysvalloille. Eli me olemme eräänlainen eturintamavaltio Yhdysvalloille. Olemme eräänlainen eturintamavaltio Yhdysvalloille. Kuunnellaanpa uudestaan. Sotilaallista apua. Mä luulen, että Yhdysvalloille Suomi tällä hetkellä on geopoliittisesti yksi kaikista tärkeimmistä maista. Me ollaan eräänlainen eturintamavaltio Yhdysvalloille. Noin. Että semmoista puhetta. Eräänlainen eturintamavaltio Yhdysvalloille. Ja mä ollaan täällä tehty tästä DCA-sopimuksesta, jonka eduskunta tulee varmasti hyväksymään tämän kevään aikana. Ossi Tihosen kanssa ollaan tehty tästä tämmöinen yksi jakso puolisen tuntiin, missä sitä vähän perataan. Eli se on antautumissopimus. Ja nytten tietysti Stubb ja Halla-aho olivat keskiviikkona Ukrainassa, Kiovassa, ja siellä sitten allekirjoittavat tätä yhteistyösopimusta 10 vuodeksi. Pahaa tekee. Ja jos me ajatellaan nyt vielä tätä Ukrainaa, niin jo 2015 Chicagon professori Sean Mersheimer sanoi, että jos tätä politiikkaa jatketaan näin, niin Ukraina tullaan repimään palasiksi. Eli nythän sieltä on jo 4, onko se maakuntaa tai mitä, niin kuin 4 aluetta liitetty ja Krimi liitetty Venäjään. Ja mitä sieltä vielä sitten tulee menemään, kun tämä sota siellä jatkuu. Eli nythän Venäjä on lopettanut käyttämistä tämän erikoisoperaatio-nimen termiä, vaan nyt he kutsuvat sitä sodaksi, missä on länsi mukana. Eli Ukraina tullaan repimään palasiksi. Ja tämä Tukholman profeetia, joka vuodelta 1984 Tukholmassa eräs suomalainen kaveri näki tämmöisen profeetian, jonka mukaan sitten tulisi menemään silleen, että Suomen, että Venäjän valloittama alue, eli Suomi jakaantuisi kahtia. Eli tuo punainen on Venäjän valtaamaa aluetta. Eli sinne tuossa levitsi, että menee Kotkaa, sitten on tuossa Kouvolan rajalla. Lappeenranta taitaisi jäädä tuonne. Kuopio taitaa pysyä tässä siinä rajoilla. Oulukin on siinä justiinsa rajoilla. Noin. Eli toi on sitten se, mikä jäisi Suomelle. Ja tämä on tietysti vain tämmöinen profeettia.
ei sen ihmeellisempi asia. Mutta jos tämä, mitä tuossa näytettiin, From River to Sea, ja otetaan Pietari vallataan, niin en yhtään ihmettele, että jotain tällaista meille tulisi käymään. Ja nyt, kun me tiedetään, Suomi on niin kuin Paasikiven mukaan, Suomi on poliittisesti lahjaton maa, ja varsinkin ulkopoliittisesti. Ja hänellä on monia loistavia sanontoja. Yksi on tämä, että Suomessa kuvitellaan asioiden olevan niin, kun halutaan niiden olevan, ja sitten käyttäydytään, kuin kuviteltu olisi totta. Sen takia meidän ulkopolitiikka on niin päätöntä. Ja nämä sopimukset, mitä nyt on tehty, nämä NATO-sopimukset, kansalta kuulematta DCA-sopimukset ja nyt tämä, mitä nämä hierot tuolla Ukrainassa, tämä tulee tarkoittaa meille todella kaameita aikoja. Ja se, mitä meille tulee tässä käymään, niin herra tietää, että ei muuta kuin herra varjele, ei tähän voi oikein muuta sanoa. No niin, morjentes täältä Tyrnäväsoun Datsalta. Moi moi.